tervehdys ja terveiset Saarijärveltä. Eli heinäkuun puolivälissä kohta ollaan ja minuhan pitäisi olla Lapissa. Mutta sattuneesta syystä nyt en sinne lähtenyt. Nykytiedon valossa olisin voinut lähteä, eli sieltä oli hävinnyt norovirus jo. Ei ole tullut se viimeisen päivän kesäkuuta jälkeen uusia, mutta sitäpä minä en tiennyt. Ja tässä mietin, että mihinkä sitä lähtisi Lapin sijaan. Oishan sitä voinut lähteä vaikka Hammastunturiin sinne toiselle puolelle, mutta mulla ei ole sinne karttoja, enkä olisi niitä oikein kerennyt hommatakaan. Ja vähän olisi ehkä reittiäkin pitänyt suunnitella etukäteen. Päätinpä, että tullahan Saarijärvelle. Eli tää on 60 kilsaa suunnilleen Jyväskylästä. Ja tästä nyt Saarijärven keskustaan tulin linja-autolla Jyväskylästä. Heitin rinkan selkää, tulin tuolta tietä pitkin tämmöiseen, mikähän Mustikkakorpi tää oli nimeltään. Ja tästä nyt lähden seuraamaan maakuntauraa kohti Pyhähäkin kansallispuistoa. Eli kalavehkeet on mukana, ruokaa on viikoksi mukana. Käyn Pyhähäkissä, jos nyt ei mitään ihmeellistä satu. Järvillä kalastelen, Pyhähäkissä ei saa kalastaa, mutta silloin kun en ole kansallispuiston alueella, niin kalastelen siinä ja vietän mukavaa kesää. Hyttysiä tuntuu vähän olevan, mutta niinhän niitä tuntuu joka kesä olevan. Tästä on nyt semmonen reilu 6 kilsaa varmaan vielä ensimmäiseen yöpaikkaan, eli 3 kilsaa on suunnilleen tullut. Ei muuta kuin lähdetään reissun päälle ja jalkaa toisen eteen. Ukkonenhan se vähän tuossa jyrähtelee, mutta sen ei pitäisi tuo ukkosmyrän täällä Keski-Suomessa olla kovin paha. Vähän sen vettä tiputtelee. Mutta polku on selkeä seurata. Tällä kertaa suunnistusvälineenä mulla on pelkästään kännykkä. Eli mulla ei ole karttoja tällä alueella, mutta ei pitäisi olla mitenkään vaikea. Uskoisin, että aika kuljettua reittiä kuitenkin. Mutta senhän näkee sitten. Siinä on yksi reittimerkki. Eli Tiilikka oikealle. Tiilikkaa kohti lähetään. Tiilikan ohi minä kulen sitten niinku ylihuomenna. Eli mulla on hyvin köykäinen, tai minun mittapuulla hyvin köykäinen, 15 kiloa painaa tuo rinkka. Ruokaa on kuitenkin tosi hyvin, kun on vaan tämmönen viikonvaellus, niin sitä ei tarvi niin paljon olla. Pari pussia päivälle ja aamupalat ja snäkkiä vähän. Ei ole tosiaan vaikea tätä reittiä seurata. On melkoisen selkeä. Maisemathan ei ihan Suomen Lapin verosia ole, mutta tämmöistä keskisuomalaista metsämaisemaa ja suotahan tässä on kanssa. No, eiköhän sillä Pyhähäkissä sitten ole vanhaa metsää. Mutta kivaa kulkee, ei ole paljon nousuja eikä mitään semmosia kovin hankalia paikkoja. Ihan on ilo tallustella täällä. Suopursua siinä kasvoi Nevan laidassa ja olipahan siinä hillojakin. Näyttäisi aika hyvin tulevan tuollaiselle pienelle alueelle. Sais muutaman litran kunhan kypsyvät. Vielä ei ole kypsiä. Se alkoi sataamaan. Ei se auta kun suojata vähän rinkkaa sateelta. Sadehameekki on tuossa, mutta en taida nyt raaskia laittaa. Mä en usko, että tää ihan kaatosateeksi yltyy kuitenkaan. Yes. Se kyllä lupasi ihan hyvää keliä, mutta tuolta taitaa tuo säidenkin ennustaminen vähän olla semmoista, että se on melkein kuin itse arvaa sen kelin, niin se on yhtä hyvä ennuste kuin ilmatieteen laitoksella. No, toisaaltahan tää on mukava, kun ei ole niin hiki sitten. Nyt saavuin tämmöiseen luonnonsuojelualueeseen. Pieni luonnonsuojelualue. Mitä tässä lies suojellaan? Varmaan vanhaa metsää. Näyttäisi olevan tämmöistä kuusimetsää. Aika
synkeitä. Joo, mutta autojen ääni kyllä kuuluu hirmu rajusti. On tosi lähellä tietässä. Ja eksymisen varaa ei oo. Jos tosiaan hukun reitiltä, niin seuraan korvia. Niin ja tää on hyvin merkattu. Täällä on tommosia sinisiä maalimerkkejä tuolla puissa. Niin aika hyvin väliajo, että pysyy kyllä hyvin reitillä. Täällä on joku muukin partaukko kävellyt, kun on puolet leukaparasta jäänyt oksalle. Nyt se ei enää niin pahasti sada, mutta kyllä tuo vielä tiputtaa. No, jatketaan. Suhteellisen vanha silta. Kyllä kai se vielä kestää. Joo, tämmösiä virtoja täällä jonkin verran on. Aika tummaahan tuo vesi on. Mutta tuo tummuushan ei kerro mitään siitä, onko vesi juotavaa vai ei. Eli siinä on vaan humusta. Se ei ole myrkyllistä. Suodatinhan mulla on mukana, että se tietysti suodatinta varmaan tahraa aika huolella, mutta käyttöhän se on tehty. Mikäs täällä keskisuomalaisessa metsässä kulkiessa? Naavaa on kyllä hirveästi puissa. Ja on kyllä ihan hyvät tuoksut tuossa soiden reunalla kun kulkee, niin suopursut ja kaikki tuoksuu mukavasti. Ja yhtään ihmistä ei ole tullut vastaan, että tää ei varmaan mikään 10 000 ihmistä veättää polku kyllä vuodessa. Olipas siinä nätin näköinen puro. Joo, tässä nyt kuuluu tieääni vahvasti. Eli minä ylitän tien. Ja siitä on sitten ihan pikkumatka siihen ensimmäiseen yöpaikkaan. Joo, 200 metriä, 300 metriä on vielä matkaa. Pari tuntia vähän vajaa meni tuossa kävelyssä ja ei ollut paha reitti. Tosi helppo seurata. Ei ollut niinku mitään hankaluuksia. Ison tien ylitys. Eli Vuosjoen taukopaikka. Se on tämä yön leirimesta. Kourajärven taukopaikka on sitten huomenna. Ja Pyhähäkki sitten seuraavana. Että semmoset suunnitelmat. Joo, kyllähän tää jos... Tämähän nyt ei mitään erämaata oo ja eikä maisemiltaan nyt vastaa oikein mitään Lappia kyllä, mutta semmoselle ihmiselle, joka esimerkiksi on kokematon tai epävarma suunnistuksesta, niin tässähän on semmonen viikkohan tässä menee ja rauhassa kävelee, mutta 5 päivään kävelisi, jos ottais kevyesti kampetta ja motivoitus kävelemään. Ja tosiaan julkisilla pääsee, eli Jyväskylästä Saarijärvelle, eikä maksa paljon. On 10-15 euroa linja-autolippu, niin ei tarvii olla varaakaskaan tänne lähteäksi. Täällähän on Uudenkarheen silta ja tämähän on ihan tämmönen melkeinpä niinku joki. Siellä on kodat ja muuta. On kato nätin näköinen metsäpuro. Kyllä siitä juomavee minä uskalla ottaa, suodata jo. Se voi olla vähän vaikea. No kyllä tosta reunasta ehkä saa. Tämmönen paikka. Katsellaan vähän telttapaikkaa tästä. Tuommoinen hieno kota. Siinä minä taidan istua illalla tulilla vähän. Kuivatella vaatteet. Onhan täällä ihan laavukin. Tänään olisi ruokana pulled pork with rice. Nyhtöpossua ja riisiä. Nää on ihan hyviä.
Joo, mulla on nyt ne kevyemmät kamppeet. Puukuksa on vaihtunut tämmöiseen muovihirvitykseen, mutta tää ei paina mitään ja tästä on hyvä juua. Sitä varten otin tämän muovikuksan, kun nyt on teetä mukana. Teekin on tuossa laskeskeli, että kun mulla on kahvia, niin mulla on se 0,5 kilon säkki. Ja säkkikin vielä painaa. Niin nää ei montaa 10 grammaa paina, kun pari pussia päivälle on teetä. Keventää silläkin. Sitten mä otin vielä hammastahnankin, niin mulla on hammastahna tabletteja. Ei tarvi putkiloa kantaa. Tommosia pieniä kevennyksiä. Tämähän on tosi hieno paikka. Tuossa kävin jokea ihailemassa. Siinä on suhteellisen kova virtakin. Hienohan tää on tää kotaakin. Ja teltta on tosiaan tuossa ihan kodan poskessa kiinni. Tää on niin möykkyistä tää mehtä, että tänne ei telttaa meinaa saa. Eli tämän paikan nimi on siis Vuosjoki. Ja huomenna on tosiaan tuonne Pyhähäkin suuntaan semmonen paikka kuin Kouranjärvi. Minä menen nyt istumaan tuohon tulille vielä hetkeksi. Kello on kohta 10. Ei vielä kovin myöhäinen ole. Kuivalen siinä vielä paijasta loput ja kahtelen tulta ja sitten nukkumaan. Jatketaan tästä huomenna vaellusta kohti Kouranjärveä. Höytää! Huomenta. Mulla on tässä tavarat levällään. Täytyy vähän kännykän akkua latailla. Mulla on tommonen Goal Zero Nomad 10. Oli tarjouksessa 60 suunnilleen. Ajattelin, että kokeillaanpas miten nuo toimii. Keli on tosi hyvä. Varmaan kuuma päivä tulee, mutta tuolla saa aika varjossa ehkä kulkea. Sitten olisi suunta kohti Kouranjärveä, eli se on seuraava yöpaikka. 8 kilometriä suunnilleen, eli kevyt päivä. Ei ole mihinkään kiinni. Kotoa kun lähdin liikkeelle, niin tarkastin tietysti varusteet. Kenkiä aina katon siinä, että niissä ei ole mitään näkyvää vikaa ja pohjat on kiinni ja niin edespäin. No huomasinpa tuossa yhden sauma, joka repsottaa. Ja se repsottaa nyt paljon pahemmin, mutta minä uskon, että sen tämän reissun kyllä kestää. Eli Lundhaksella on kävelty träkättynä 2500 kilometriä suunnilleen. Ja todellinen määrä voi olla lähempänä 3 tonnia. Että kyllä ne on hyvin kestänyt. Täytyy suutarilla käyttää. Se on ehkä 10 korjaus, mikä tuohon menee, että muutaman tikin lyö. Täytyy vielä toiselta puolta katsoa, että onko se samasta kohdasta, onko siinä joku heikko kohta. Vahvistakoon sen samalla. Siellä pomppu. Peukaloinen. Eli se on semmonen 10 senttinen. Ihan pieni lintu. Millä on pyrstö pystyssä. Se on helppo tunnistaa. Minä en noita ääniä tunnista, mutta ulkonäöstä tunnisti, että peukaloinen. Tiilikkaako? On kyllä mukava kulkea nyt, kun tuo rinkka ei tosiaan ollut kuin se 15 kiloa. Niin se tulee kuin itsestään tuolla selässä. Ja tässähän se kevenee. Ruokaa on laskettu tarkasti, että sillähän sen saa kevyeksi. Tietysti onhan nuo varusteet muutenkin suhteellisen kevyitä. Ei nyt mitään ultralaittia ole, mutta köykästä kuitenkin. Vanaamoa on paljon tuossa kukkiin komiasti. Tuohan oli se Linneen lempikasvi. Sehän taitaa olla
Linnea borealis latinan kieltä nimeltä. Kaunis kukka, pieni vaaleanpunainen kukka. Joo, sieltä tuli äsken jo ihminenkin vastaan koiran kanssa. Lenkkeilijä, sillä on mökki kuulemma tässä parin kilsan päässä. Oli koiran kanssa juoksulenkillä. Muuten on ollut kyllä aika hiljasta. Saa nähdä, onko siellä Pyhähäkissä sitten. Mulla ei ole hajuakaan, miten paljon se vetää ihmisiä, mutta kyllä kai noissa kansallispuistossa aina on enemmän kähinää. Siinä möyri rupikonna vastaan. Se on kas vekkuliotus. Se jos sillä ei ole kiire, niin se vähän niinku ryömii, se ei pommi. Kohta olisi tauon paikka varmaan. Nyt on kyllä aika pitää paussi. Oisin pitänyt tuossa, mutta kun se oli niin heinikkoista, niin pidetäänpä tässä. Joo, tuossa olisi aikaisemmin ollut tommonen vanha talon paikka ilmeisesti tai joku tila. Se on kartassa merkitty vähän niinku pelto, semmosena keltaisena. Ei ole nimeä siinä, että mikä paikka se on ollut, mutta joku vanha tila. Saksan pähkinä, 704 kilokaloria 100 grammassa. Nämähän on ihan hyviäkin, kun ei kerralla liikaa se. Kyllä kohta taas jaksaa. Seuraan tämmöstä mehtäautotietä. Tässä on molemmilla puolilla tämmöstä hakkuuaukeeta, niin siitä lähti 2 kurkea. Sainpas vielä videollekin. Joo, on silmä kovana kahtellut, että hirviä näkyy, mutta nehän monesti viihtyy tämmöllä aukeella. Ei ole näkynyt yhtä. Ei ole näkynyt edes jälkiä. Siitä se matka jatkuu taas polkuja pitkin. Aika paljon on tuota metsäautoteiden kulkemista. Eihän sekään nyt näkee, eihän siinäkin noita perhosia ja lintusia. Mutta eihän se nyt kaikista miellyttävintä ole. Nyt mitä kartasta katoin, niin tästä pitäisi alkaa sitten vähän semmonen metsäisempi seutu jo sinne Pyhähäkkiin asti. Mutta katsotaan. Olisiko tästä 2 kilsaa suunnilleen tuonne Kouranjärvelle. Sitä luokkaa varmaan. Perillä, eli Kouranjärvellä. Tässä on kota, nuotiopaikka, hieno järvi. Täytyy ruokaa tehdä ja sit vaikka viritellä vähän kalavehkeitä. Tuossa kahtelin, niin tuossa mäen päällä ainakin oli yksi hyvä telttapaikka. Tää voi olla vähän kosteita tässä alalla. Mutta eiköhän tästä paikka löydy. Hienon näköinen paikka. Se olisi keittopäivä, kanakeitto, on hyvää, vähän suolatonta, savusuolaa ja oliiviöljyä. 2 ruokalusikallista, niin se on 200 kilokaloria. Ja eikä ole pahaksi ihmisille tuo oliiviöljy ilmeisesti. Sitä voi syödä, kai sitä voi mitään vaan öljyä syödä. Kohtuudella syö. Tossa on tommonen vesipussi mulla. Sinilevää kokeilen, kun tuossa jotain lilluu tuossa veessä, mutta ei ole ainakaan vielä noussut, kun sehän nousee pintaan se sinilevä sitten semmoiseksi kerrokseksi. Mutta uskaltaa juua suodatettuna. Se sinilevä on semmoista, että se ei suodattimella lähde mihinkään. Olipahan hyvää kanakeittoa. Nyt minä hörppäsen teet. Käydään sitten kahtoo, minkälainen telttapaikka on. Sitten voisin viritellä kalastusvälineen. Tässä kuuluu muliva. Pieniä ahvenia todennäköisesti. Mutta jos sais vaikka iltapalaa, vois tohon kotaan laittaa tulet ja ritiilellä paistella. Katsotaanpas tämä minun tämän yön leiripaikka. Harjun päällä. Siinä on hyvä paikka. On tasainen ja
on varmasti hyvä nukkua. Virveli on nyt viritetty ja ensimmäisenä meinasin kokeilla kalikokätti kumikalalla. Tää on ollut hyvä noilla tummavetisillä metsäjärvillä. Katsotaan. Pistin perukkeen nyt varalta, koska tossa voi sitä haukea tosiaan olla. Säästetään uistimia. Äkkiä puraasee tuon kuitusiiman poikki. Kalaa ei tullut. Yksi hauki siinä kävi vähän naukkaamassa, mutta se oli ihan semmonen 200 grammanen. Minä käyn vähän matkaa tuolla tutkimassa tätä, minkä näköistä täällä on. Pitkoksia seurat. Yes, let's mennään. Onpahan komea kelo siinä. Ja tuolla vähän matkan päässä toinen. On kyllä hienoja. On täällä näköjään mustikoitakin. Ja kypsiäkin jo. Taitaa aika vähän tulla mustikkaa kyllä tänä vuonna. Ainakin mitä kukkia oli, niin tuolla omalla kotipaikalla niin hirmu vähän. Kyllä tässä näkyy raakileita oleva ja osaa jo kypsiäkin. Hyvä. On. Tää on hienon näköinen tää Kouranjärvi. Mä oon täällä nyt vähän niinku järven toisessa päässä. Tuolla on tommonen hienon näköinen niemi, missä voisi olla hyviä leiripakkoja siinäkin. Tuonne tulee toinen Lahen pohjukka sitten. Ei tarvitsisi välttämättä edes sinne Pyhähäkkiin asti mennä. Tää on tosi hienon näköistä mehtää tässäkin. Ruokakalaa ei tullut. 2 kertaa kävin hauki maistamassa, mutta ne oli ihan pieniä. Pieniä ahvenia välillä tuli uistimen perässä, mutta mitään en saanut ylös. Kokeilin vaikka ja mitään. Kokeilin lippoja ja pieniä lusikoita. Jikiä en raaskinut laittaa, kun näkyy olevan kaatuneita puita tuolla. Se on jiki sitten pohjassa. No, minä tuossa aikani kuluksi veistelin kiehisiä ja tein tänne kotaan sytykkeitä seuraavia varten. Ja nyt ajattelin, että iltaruoka olisi, kello on 6:30, niin söis iltaruuan ja teet tuossa ja pienet tulet teen tuohon, että on tunnelma kohdillaan. Jes, näin toimitaan. Hyvä on. Kalastukset on tämän päivän osalta kalastettu. Saalista ei tullut. Ei se mitään. Tässä varmaan istun tulilla ja syön hyvin ja sitten painun pehkuun. Eli huomenna kohti Pyhähäkkiä. Se on joku 12, 14, jotain semmoista. Tiilikassa pian sitten pitemmän tauon. Siitä sitten puikkasen ja mietin, että mitä kautta menen, niin mä menen varmaan sitä Poika-ahon varaustuvan kautta. Kuulin, että siinä saattaa olla lampaita, niin käyn niitä morjestamassa. Siitä jatkan sitten, olikohan se Kotajärvi vai mikä se on siellä tulipaikka, niin sinne teen sitten pesään. Ei mitään, täytyy toivoa, että huomenna olisi vähän viileämpi päivä. Tänään on ollut tosi tukala. Se on tuossa kävellessä vaikka joku 8 kilsaa, niin tommonen 27 astetta, niin se on kyllä ihan tarpeeksi lämmintä. Se on kyllä luvannut, että vähintään yhtä lämmintä, ellei jopa lämpöisempää. Täytyy mennä rauhallisesti. Jatketaan huomenna kohti Pyhähäkin kansallispuistoa. Huomenta täältä Kouranjärveltä. Heräsi aikasi, ei oikein saanut nukuttua. Yölläkin oli pitkästi yli 20 astetta lämmintä. Ja tästä päivästä on tulossa ihan tautisen kuuma. Nyt on varmaan 25-27 vaikka kello on joku 9.
minä päätin tehdä pienen muutoksen suunnitelmiin ja en lähdekään Pyhähäkkiä kohti, vaan palaan takaisin Vuosjoelle. Mulla ei ole mukana kuin tuo yksi nalkenepullo. Tästä saisin vettä tietysti mukaan, mutta mulla ei ole hajuakaan mitään siinä. Saako esimerkiksi tiilikasta vettä? Jotain suo-ojiahan siinä on piirretty, mutta että minkälaista se vesi niissä sitten lienee, niin ei hajuakaan. Eli Pyhähäkki. En ole koskaan käynyt, enkä ole vieläkään käynyt. Mutta näin se on joskus tehtävä. Minä tuossa aamulla punnitsin asiaa ja mietiskelin sitä ja tulin siihen johtopäätökseen, että kyllä se on turvallisempi ja viisaampi palata takaisinpäin. Se nyt ei ole mikään mahdoton matka. Se on jotain 14-15 pintaa sinne Kotalammelle vai Kotajärvi, mikä siellä on Pyhähäkissä. Mutta kun on tosiaan tuntematonta reittiä, niin enpä ala riskeeraamaan. Tuossa rupesin vettä ottamaan, niin katoin tuota rantaa. Mäpäs ihan näytän. Eli tuommoista lauttaa ajelehtii täällä rannassa. Tuohan voi olla siitepölyä, mutta se voi olla myös sinilevää. Ja se on semmoista tavaraa, että sitä ei kehonsa halua. Minä tein nyt pussitesti, eli läpinäkyvä pussi. Pystyisi tekemään lasilla, mutta kun mulla ei lasia ole. Otan tuota siihen sekaan, ravistan, laitan aurinkoon oottamaan. Jos siihen nousee pintaan semmonen leväkerros, niin silloin se on sinilevä. Ja silloin minulla on hyvin vähän juomavettä, mun on lähettävä vähillä vesillä kulkemaan ja katsottava tuolta matkalta joku puro. Onpas kyllä. Mistä sinilevää voi Metsäjärveen tulla? No, metsähakkuut, ojitukset, eli hakkuista irtoaa ravinteita, kulkee ojituksia pitkin tämmöisiin pieniin järviin. Sitten on ravinteita ja sitten sinilevää villiintyy. Eli siitä se johtuu. Mutta ei nyt vielä maalata piruja seinille. Tehdään pussitesti ja katsotaan. Minun täytyy, jos siinä on sinilevää, niin silloin minun on kaettava ruokaveet takaisin tuohon nalkeneen, koska ei ole mitään järkeä syyä, jos ei ole juomista. Ravinteista ei silloin ole mitään hyötyä. Keho ei sitä pysty pilikkomaan. Niin. Katsotaan, testataan. Siinä on pussukka. Ja en tiedä tarkentaako kamera, mutta se on ihan täynnä tuommoista vihreätä hippua. Eli nyt tämä pussi laitetaan tähän aurinkoon ja odotetaan. Jos siihen nousee vihreä pintakerros, niin silloin tämä on sinilevää. Täytyypä muistaa ilmoittaa tonne sinilevää seuranta, mitkä seuraa tätä, että tässä sitä on, jos se sitä on. Minun täytyy nyt kartasta katsoa, mikä on lähin puro kautta lampi. Ja toivoo, että siinä purossa tai lammessa ei ole sitä sinilevää. Virtaavassa vedessä harvemmin on, mutta tietysti jos tästä järvestä laskee joku virta jonnekin, niin sitä on siellä ihan samalla lailla. Ei se virtavesi estä sitä millään tavalla. Mutta katsotaan, en rupea ruokaa laittamaan ennen kuin näen tämän. Minä syön sitten matkalla pähkinöitä ja kärsin nälästä. Näin se on tehtävä. Levääkoe on nyt suoritettu ja tulokset ovat seuraavat. Eli siinä näkyy kerros levää pinnassa. Ja tuolla alhaalla sitä ei ole. Eli sanoisin, että sinilevää. No, sitä vettä ei nyt juua sitten. No, mä kartasta katsoin, niin tästä on 2 kilsaa, mistä laskee pienestä lammesta metsäoja tai metsäpuro. Ja toivotaan, että se ei ole kuiva. Mulla on tossa nyt niinku desivettä ja sit mulla on 0,5 litraa tuossa kattilassa, minkä menisin ruokaan keittää, mutta nyt en ruokaa tee, koska siitä nyt ei ole iloa mulle, jos mä en tuolta matkalta löyväkkää sitä vettä. Tossahan on joku Saarijärvikin tuossa, niin kuin Saarijärvi-niminen järvi tuossa matkalla, mutta kun se on vähän, että mistä sitten pääsee. Siinä on mökkejä rannassa ja minä en toisten pihoihin kyllä lähde talsimaan. Mieluummin kärsin sitten kuumasta. Mutta tämmöstä. Nyt ei syyä. Nyt minä pakkaan kamat rinkkaselkään ja lähden taapertamaan vaivasena. Toivotaan, että siinä metsäpurossa on sitä vettä. Minä suodatan siitä sitten. Ja täytyy muistaa tuo suodatin pullo myös huuhtoa, että siellä ei jää sitä. Mä en tiedä tuosta annostuksesta, että miten pieni annos voi johtaa myrkytykseen, mutta olen sen tosiaan lapsena saanut tosi nilvään myrkytyksen. Ja muistan edelleen, kun eilisen päivä ei ole hääviä. Ei todellakaan ole hääviä, että siinä näin näkyy ja oksen siihen
Aivan hirveet. Mutta tämmöstä tää on. Tästä tuli nyt vähän tämmönen survival retki, mutta no, täytyy juoda omaa virtsaa sitten, jos ei muuta ole. Silleenhän se yksi brittiläinen survivalistikin tekee. Näin toimitaan. Vaivalloinen taivallus alkakoon. Onneksi ei tuo rinkka nyt ole painava. Jotain positiivista sentään. Korppeja on paljon tällä alueella. Yöllä piti melkoista leikkisää mekaastusta tuossa. Joo, kyllä on muuten lämmin. Reittihän ei ole vaikea tässä nyt just tuun tämmölle hiekka-autotielle, mitä vähän matkaa meidän. Sitten poluille. Siellä saa jopa vähän varjossa kulkea ehkä. Mitään pelkoahan tässä nyt ei oikeasti oo. Eli mulla on tuo yli 0,5 litraa vettä. Tää on 8 kilometriä. Pikkuhiljaa hörppiä. Mä oon kuitenkin eilen nesteettänyt tosi hyvin. Mulla ei mitään kuivumista vielä oo. Mitään semmoista hengenvaaraa nyt ei oo. Pyrin aina siihen, että mitään vaaraa ei ookaan. En mä oo tänne tullut itteeni kiusaamaan enkä mitään esittämään äijää, vaan turvallisuus ennen kaikkea. Tässä on kuitenkin kotona on lapset ja vaimo oottamassa, niin olisi se niille vähän kurja yllätys, kun isäntä on äijäillyt ja tuupertunut tuonne jonnekin suomättäälle, kun on juonut sinilevää vettä. Niin näin se on. Lomaa on vielä onneksi jäljellä, niin tässä ehkä kerkee jonkun reissun vielä tekemään. Jos kun venisi vaikka meloamaan, ottaisi 10 litraa vesisäiliön mukaan, niin ei ole pelkoa sinilevistä. Siinä on tuo metsäoja, mistä toivoi saavani vettä. Sehän on kuiva. No, niin kuin sanoin, niin ei nyt ole syytä paniikkiin. Rauhassa vaan. Siinä on tosiaan se Saarijärvi sit jonkin matkan päässä, että jos näyttää siltä, niin sitten on rynyttävä sieltä jostain vituulikkojen läpi sinne rantaan ja otettava siitä. Siitä tiedän siitä Saarijärvestä, kun ennen lähtöä katsoin noita sinilevätiedotteita, niin Saarijärvessä ei ole sinilevää. Eli siitä tietysti silmiä käyttää, että jos lauttoja on rannalla, niin ei sitä auta ottaa. Joo, ei mitään, pikkuhiljaa. Lämmintä on. Siinä olisi vettä, mutta on sen verran mustaa, että enpä uskalla ottaa. Tästä kun tämä on metsä kaajettu ja myllätty, ravinteet lähtee ton mylläyksen takia liikkeelle ja valuu tonne ojaa. Ja noita ojia pitkin ne kulkeutuu sitten tonne järville. Sitten siellä on sitä sinilevää, kun siellä on sitä ravinnetta. Joo, kyllä mä nyt on katkera. No, vielä on vettä hyvin jäljellä. Tässä on tämmönen tiepätkä nyt. Sitten taas poluille. Siinäpä on veikeä linnunpönttö. Siinä on pöllö. Ilo asuu hirsimökissä. Taukoa täytyy välillä pitää. Vettä on vielä 0,5 litraa vähän reilu. Korppi huutaa. Tässähän se olisi se Saarijärvi tämän vituulikon takana, mutta on sen verran tiheen näköistä tuo, että en viitti lähteä. Tuo ehkä riittää takaisin asti tuo vesi. Tuoltahan menisi tie kyllä, mutta kun siellä on mökkejä tuossa, se on niin kuin mökkirantaan päättävä tie, niin en uskalla mennä. Matkan teko jatkukoon. Nyt mennään tämmöstä. Tää on se vanha talon paikka. Tästä on tullut tämmönen heinänen niitty. Joo, vielä on vettä jäljellä. Mä uskoisin, että mä pääsen siihen Vuosioille kyllä ihan hyvissä sielun ja ruumiin voimissa. 3 kilometriä suunnilleen matkaa vielä. Nyt on vähän tämmönen paahteinen tää paikka, mutta pitäisi olla, muistaakseni on varjosampaa. Tästähän eilen kulin kyllä. Törmäsinpä tämmöiseen surulliseen muistomerkkiin. Siinä on ilmeisesti Simpu. Viimeinen leposija.
Tuon perhosen näin tuossa eilen kun lähdin kävelemään ja yritin sitä kuvata, mutta ei osunut silloin kameralle. Oliko tuo liian haapaperhonen? Laitan vaikka tähän. Onko haapaperhonen, niin minä muistelisin. Mutta kaunis, aika iso päiväperhonen. Siellähän se kota jo näkyy. Olipahan urakka. Vettä on ehkä desi jäljellä. Nyt äkkiä suodattamaan ja syömään. Mä en ole tänään vielä tosiaan syönyt mitään. Täytyy heti laittaa joku kanakeitto tulille. Jes. Nyt on vettä suodatettu. Tulin aika nopeasti alle 2 tuntiin, vaikka tuntuu, että kävelin rauhassa. Ja tässä nyt kun on juonut, niin minä suuntaan suoraan Saarijärvelle. Tästä on 6 kilometriä tietä pitkin. Ja tämä retki oli siis tässä. Lyhyt, mutta ytimekäs. Katsotaanhan seuraavalla kerralla, jos vaikka olisi onnistuneempi retki. Moro!